morjens. Se olisi nyt sitten joulu takana ja paketit saatu ja pukki lähtenyt himaan ja niin edelleen. Tosin kinkkua joutuu vielä veteleen pari päivää, mutta se ei ole yhtään huono homma se. Mutta pukki toi sitten käydessään niin ihan mukavasti leffoja ja vähän TV-sarjankin tynkää sekä DVD- että Blu-ray-muodoissa. Ja ajattelin nyt sitten käydä ne tässä lävitse. Ensimmäisenä on Futurama, ykköskausi. Mulla hyllyssä on tosiaan jo kakkos- ja neloskausi. Ja nyt on sitten ilmeisesti porukoilta, vaikka kelta oli tullut lahjaksi, niin ykköskausi. Ja tässä on tosiaan ykköskauden kaikki osat. Nyt tulee vähän ikävästi heijastuu toi kattovalo, mutta se on ihan mukava, että saa nyt sitten pystyy ruveta katselemaan Futuramaakin ihan alusta lähtien, että ei nyt enää sitten puutu mitään muuta kuin toi kolmoskausi. Että kaikki muut onkin sitten hallussa ja mun käsittääkseni niitä saa aika hyvin alennuksessa jo aika monestakin kaupasta näitä Futuraman kausibokseja, että eiköhän se jostain tule napattua tässä piakkoin. Sitten lisää Futuramaa, Benderin jättikeikka, täyspitkä elokuva vuodelta 2007. En ole vielä kattellut tätä tässä just, no muutama tunti sitten avasin tosiaan paketista ja aika tuoreltaan tätä videoa tässä väsäilen, että en hirveästi osaa tästäkään kertoa sen enempää, mutta luultavasti ihan mukavaa hupia tiedossa tämän leffan merkeissä, että ihan tykkään itse tosi paljon tästä Futuraman maailmasta ja hahmoista, ja juurikin Bender on kyllä niin kuin yksi oma suosikkihahmo niin kuin oikeastaan animaatiosarjoista ja elokuvista kautta aikojen yksi lempihahmoista. Että. Sitten olisikin kolme Blu-rayta. Jatketaan tästä nyt animaatiolinjalla. Kattelin tuota Leffotykin foorumilta, niin siellä oli muutama muukin tyyppi saanut tämän leffan joululahjaksi tai ostanut tässä joulun tienoilla, kun tämä julkaistiin Blu-rayna juurikin vähän ennen joulua, taisi olla, no marraskuun puolella taisi olla, mutta Leijona kuningas Blu-ray DVD kompopäkki, mukava slipcasekin löytyy, ja samaten tääkin on näkemättä, ja täytyy myöntää, että itse asiassa en ole ikinä nähnyt tätä leffoa, joten täytyy nyt korjata tämäkin puute, eli siinä on DVD, ja sitten vielä Blu-ray. Ja täällä on sitten jotain erittäin tärkeää infoa. Joo, mutta paljon kehuja saanut Disneyn animaatio 90-luvulta. Tarkalleen ottaen vuodelta 1994. Ja ihan mielenkiinnolla odotan tämänkin katsomista kyllä. Sitten seuraava Blu-ray. Ja tämäkin on näkemättä. Pitäisi kyllä olla nähtynä tämä. Mä en ole ihan varma, että onko mä jotain pätkiä tästä joskus nähnyt, mutta Terry Gilliamin ohjaama Fear and Loathing in Las Vegas Blu-ray. Johnny Depp ja Benicio del Toro tähdittävät leffaa. Käsittääkseni on joku siis huumeisiin liittyvä leffa, mutta tämmöisellä komediallisella otteella. Paljon kehuja tämä leffa joka tapauksessa on saanut ja ihan mielenkiinnolla odottelen leffan kattomista, että mitä siitä saa irti. Sitten sain lahjaksi tämmöisen leffan, jonka olen jo itsekin ajatellut päivittää useasti DVD:stä Blu-rayksi. Varsinkin kun olin kuullut tästä Blu-ray-versiosta oikeastaan pelkkää hyvää vaan maailmalta sekä koti Suomesta. Eli Alfred Hitchcockin alkuperäinen Psycho. Erittäin mukavasti ekstroja. Tämä on ääni remasteroitu
making of dokkaria ja niin edelleen. Paljon kaikkea lisäherkkua sisältävä Blu-ray. Ja nopeasti tuossa itse asiassa vilasinkin jo kuvanlaatua tästä ja näytti kyllä todella hyvältä mustavalkoisenakin tämä Blu-ray. Ja mikä lisäksi, mikä oli mukavaa, niin täällä on tämmöinen hieno lehtinen ja suht paksu tämmöinen siinä itse maestro itse. Niin mukava tämmöinen lisälehtinen ja tosiaan suhteellisen paksu. Nämä on aina ihan mukavia yllätyksiä löytää leffoista tämmösiä, joten pitää sekin tässä lukaista. Leffan on siis nähnyt monta kertaa ja on kyllä yksi suosikki tämmöisistä thrillereistä. Kai sitä voisi ehkä kauhuleffaksikin joku kutsua. Sitten TV-sarja Boksi DVD, jonka sain siskolta joululahjaksi. Kiitoksia siskolle nyt vielä videonkin muodossa. Boksi sisältää paljon materiaalia ja olen brittihuumorin suuri ystävä. Pitihän tämäkin siis hankkia kokoelmaan. Eli Monty Pythonin Boksi, missä on jokainen kolmas tuotantokausi lentävää sirkusta. No itse asiassa tosta voidaan katsoa, mitä tää hemmetti, kun tulee toi flare tonne. Flareat on perseestä. Niin eli tässä on siis Complete Series, Monty Python's Flying Circus, Monty Pythonin Holy Grail, joka multa itse asiassa löytyykin ihan erikoisversioina jo hyllystä. Life of Brian löytyy tästä. Myös joku erikoisversio tässä, kahden levyn versio. Monty Python Live at the Hollywood Bowl. Mielenkiintoista. In the Messiah, he's a very naughty boy. Siitä mulla ei olekaan hirveästi tietoa. Mutta tästä kyseisestä boksista niin on olemassa semmoinen vanhempikin julkaisu, joka on vähän laadukkaampi kuin tämä uudelleen julkaistu versio. Tässähän on mukavasti 13 DVD:tä ja ne ovat tälläin tökerösti päällekkäin heidät tänne. Joten ei siitä kyllä aika iso miinus, että vähän halvanoloinen paketti. Et sisältö on tärkeintä tosiaan, mutta joka tapauksessa Monty Pythoni kelpaa aina ja aina on tilaa hyllykössä niin loistavalle brittihuumorille. Elokuva Boksi, jonka ostin itselleni joululahjaksi huuto.netistä. Hinta on 29€. Ja tää on kyllä loistava Blu-ray-boksi. Alien Anthology. Vähän nyt heikosti näkyy, mutta hienosti metallin hohto tyylillä siinä Alieni kannessa. Ja tämä sisältää jokaisen neljän elokuvan, eli Alien, Aliens, Alien 3 ja Alien Resurrection, sekä noin 65 tuntia ekstra materiaalia. Aivan järjetön määrä. Sisältä löytyy myös tämmöinen lehti, jossa on tietoa leffasta. Täällä on jokaisesta leffasta pieni tämmöinen niin kuin synopsiksen tyylinen juttu. Sitten löytyy jokaisen Blu-rayn sisältö, mitä jokainen Blu-ray sisältää ja niin edelleen. Ihan mukava juttu. Sitten löytyy itse Blu-ray-boksi. Aika tummaa grafiikkaa. Alien Anthology lukee siinä samaten tuolla sivussa. Takana myös grafiikkaa näyttää vähän niin kuin jostain Alien-aluksesta peräisin olevaa meininkiä. Ja sitten sisältä löytyykin itse levy tietysti. Siinä on eka Alien, sitten on Aliens. Ja jokaisesta elokuvasta löytyy kaksi versioa, eli alkuperäinen teatterin versio. Sitten löytyy tämmöinen joko ohjaajan versio tai sitten 2003 vuoden tämmöinen paranneltu versio, vai miten se nyt voi sanoa. Mutta joka tapauksessa kaksi eri versioa löytyy jokaisesta elokuvasta. Alien 3, joka on mielestäni aliarvostettu elokuva. Mielenkiintoisena nippelitietona voisi sanoa, että Renny Harlin oli ehdolla elokuvan ohjaajaksi, mutta ei sitä koskaan tullut siis ohjaamaan, koska David Fincher ohjasi elokuvan loppupeleissä.
Sitten Alien Resurrection, eli Alien 4. Ja sitten löytyy nämä extra levyt Making the Alien Anthology sekä The Alien Anthology Archives, jossa on kummassakin aivan älyttömästi ekstraa. Siis todella loistava Blu-ray-paketti, suosittelen kyllä hankkimaan jo pelkästään sen takia, että jokaisesta elokuvasta löytyy kummakin versiot, mutta sen lisäksi, että on aivan, siis noin 65 tuntia ekstra materiaalia. Se on aivan loistava määrä. Paras Blu-ray, mitä omistan, ja olen katsonut nyt osat ykkösestä kolmoseen, ja jokainen niistä näytti erittäin hyvältä, varsinkin ykkönen. Sitten joululahjaksi sain muistaakseni vanhemmilta boksin elokuva Saagasta, jota en ole omistanut missään muodossa, en DVD:nä, en VHS:nä ja niin edelleen. Niin, X-Men The Ultimate Collection Blu-ray-versiona. Tässä boksissa siis on kaikki 5 X-Men-elokuvaa. X-Men, X-Men 2, X-Men 3, viimeinen kohtaaminen, X-Men Origins, Wolverine sekä tämä uusin X-Men First Class. Itse olen nähnyt X-Menin 1, 2 ja 3 joskus kauan aikaa sitten. Vähän on huonot muistikuvat, mutta Wolverinea ja First Classia en ole vielä nähnyt. Tämä itse boksihan, nostan sen tuonne taustalle hetkeksi, tulee tämmöisessä pahvilaatikossa. Ja täällä takana sitten näkyy tämä boksin sisältö. Ihan aika paksua pahvia oleva laatikko kyseessä. Mutta sitten tässä tämä itse boksi, tämä on ihan tyylikäs tämmöinen kohokuvioitu teksti ja tosi vahvaa muovia tämä, että ei ole mitään halpismuovia, että tämä on muuten sitten, tämä onkin ihan musta plankko, mutta tässä on tämä etukansi tämmöinen ihan siisti. Ja avataan tämä auki. Siirretään toi vielä hetkeksi tonne, mutta täältä etukannen takaa löytyy sitten tämmöisiä keräilykortteja. Nämä on ilmeisesti X-Men First Class -elokuvasta olevien hahmojen tämmöisiä biokortteja. Anteeksi, jälleen toi flare tulee ikävästi tuonne kuvaan, mutta koska en ole nähnyt kyseistä elokuvaa, niin näistä on paha mennä mitään sanomaan, mutta täällä on jokaisesta hahmosta erillinen tämmöinen biokortti, tai miskä sitä nyt voisikaan kutsua. Sitten itse elokuvat on täällä sisällä tämmöisessä CD-tyylisessä kotelossa. Siinä näkyy Wolverinen kynnet, 3 kynttä iskeytyy läpi kannesta ja niin edelleen. Siis hivussa lukee X-Men ja takana on sitten nuo tiedot elokuvasta, on ohjaajien tiedot, se ei varmasti näy teille, kun se on niin pienellä printattu siihen, mutta joka tapauksessa tämä aukeaa näin ihan sivulle päin tästä. Ja sitten onkin itse levyt, Blu-ray-levyt, siinä on X-Men 1, X-Men 2, X-Men The Last Stand, eli 3, X-Men Origins, Wolverine, joka on siis näkemättä, X-Men First Class, joka on myös näkemättä, ja viimeisenä vielä X-Men First Class Special Features, joka on DVD-levy. Semmoiset joululahjat oli tässä lihanuijalta tältä joululta, ja toivottavasti teilläkin oli hyviä leffoja, tai jos ei leffoja, niin joka tapauksessa on hyviä lahjoja ylipäätään, ja ei muuta kuin uutta vuotta kohti, ja lisää videoita pukkaa taas tässä jossain kohtaa. Se on morjens.